Kauden viimeinen runkosarjaottelu on pelattu ja Sportingissa on juuri päättynyt lukemin 3-2 jatkoajalla. Tervetuloa lehdistötilaisuuteen Tuomas Tuokkola ja Tomas Valtti. Kiitos. Mitä ottelun tapahtumat näytti teidän silmiin? Ole hyvä. No joo, pelattiin viksusti peli pois, että parempi joukkue voitti kolmannen seräs, me vähän intouduttiin pelaan siihen ja se oli se kupletin juoni, että kyllä tästä illasta jäi päällimmäisenä mieleen tämä vaasalainen kiekkokulttuuri ja se ihmisten vastaanotto omalla joukkueella, mikä tänään oli, niin kyllä ihailla täytyy rehellisesti, että halli on melkein täynnä viimeinen peli ja ne kiittää joukkueen vuoden niin kuin tehdystä työstä. Ja sitten loppua en nähnyt, mutta lopun kuulin, mutta niin kuin arvostan ihan äärettömän paljon, että tämä oli tämmöinen peli ja mä luulen, että me ensi vuonna taas vedetään aika lujaa yhteen. Me vedettiin hyvät sarjat tuosta talven aikana ja tiukkoja pelejä ja meillä rupeaa olemaan keskittyminen nyt siinä lauantaisessa, että me saadaan siellä konekäyntiä ja kaikki irti ja saadaan lisää miehiä tuohon kokoonpanoon ja se oli tämän päivän juoni, mutta hieno kokemus. Arvostan ehdot tietysti pohjalaisena verran vähän kotiakin päin, mutta lähtöjään. Mutta se kannattaa, koska ne ei ole itsestäänselviä asioita ja silloin täällä on tehty asioita helvetin hyviä. Tomekki on tehnyt asioita hyvin tuon joukkueen kanssa. Se, että miten kansa se ottaa, niin kyllä lämmittää mieltä ja tätä me tarvitaan tähän jääkiekkoon sydäntä ja kannatusta ja tukea. Kiitos. Tämä oli vähän erilainen ottelu kuin viimeksi painittiinkin, nyt ei sentään, mutta se siitä. Tomek, ole hyvä ja kerro tästä ottelusta. Joo, käydään tämä peli läpi. Eli tuo ensimmäinen erä, niin mulle tuli semmoinen, kun mentiin erätaulin niin kuin pienoiskoossa meidän kausi. Eli meillä on hyviä startteja ollut, me ollaan luotu maalintekopaikkoja ja sitten yhtäkkiä vastustaja tekeekin vähän niin kuin tyhjästä 0-1. Mutta sitten me saatiin siihen erä alkuun maali ja päästiin peliin vielä voimakkaammin mukaan ja tietenkin lämmittää, että voitettiin, saatiin 20. voitto. Se kumminkin tarkoittaa, että kolmasosa on voitettu ja 60 pistettä saatu, että se on ihan ok. Mutta se pelistä, mutta niin kuin Tuomas sanoi, tuo yleisö on ihan jotakin käsittämätöntä ja se on ollut meille niin iso tuki koko kauden ja sitten täytyy Antti Uitto, pitkä uran pelannut täällä ja toistaiseksi ainakin pelasi viimeisen pelinsä ja miten hän kunnioitti hänen tekemisiään, mitä hän on täällä menneenä vuosina tehnyt ja tänäkin vuonna, niin se oli jotakin kerrassaan hienoa. Ja tästä on hyvä jatkaa kohti ensi kautta ja nyt analysoidaan ja otetaan happea ja sitten ruvetaan töihin 4 viikon päästä. Mutta siinä lyhykäisyydessä, mitä mulla on nyt tällä hetkellä mielessä, mutta helvetin tyhjä olo on kyllä, kun kausi loppuu. Niin. Kiitoksia. Ja lehdistö, olkaa hyvä, tehkää kysymyksiä. Mitä aiot viettää kesälomaa? No mä se on sitten kesällä, ei nyt ole mikään kesä. Sun kesälomaa alkaa nyt. Ei tässä paljon lomia tässä hommassa ole. Tää on niinku totta kai täytyy vähän ottaa happea ja täytyy nyt ensin käydä tätä kautta läpi ja me ollaan aloitettukin niinku valmennuksen kanssa ja sitten täytyy kaikkien pelaajien kanssa käydä ja niin jatkavat kun pois lähtevät ja kyllä tää on vähän semmoista 24/7 työtä, että ei tässä nyt lomia totta kai niin kuin fyysisesti voi olla jossain muualla, mutta kyllä tuo ajatus koko ajan on sitten tulevaisuudessa. Ilveksellä kausi sen sijaan jatkuu, Tippi tulee vastaan, mitä se kuulostaa? No se kuulostaa erittäin hyvältä, että siinä oli niin monta vaihtoehtoa, että niitä ei oikein viititty edes spekuloida, että kuka sieltä lopuksi tulee, että 5 vaihtoehtoa oli ennen edellistä kierrosta ja 4 vaihtoehtoa tähän ja nyt selvästi HIFK tulee. Mun pelattu HIFKia vastaan hyvin tänä vuonna, tiedetään niiden laadukas joukkue ja varsinkin se hyökkäysmateriaali, että me lähdetään haasteena siihen sarjaan ja huomenna ruvetaan kasaa vähän pelillistä materiaalia ja sen jälkeen niin lauantaina lähdetään isolle kirkonkylälle katsoa, mikä meistä on. Missä erityisesti on parannettava peli, että kaatui ja muutenkin menestyttä? No kyllä siis se iso pelin kuva on se, että se puolustustiiviys, tilan poisottaminen kolmella kentän osa-alueella on se iso asia ja sitten järkevä hyökkäyspelaaminen. Et niin kuin on uskallettava hyökätä, uskallettava rakentaa sitä peliä, mutta sitten taas molemmat siniviivat on se iso asia, että miten se peli rytmittyy.
rytmittyy, niin se on se. Ja sitten meidän vahvuus on liikkuminen, niin meidän on, on saatava jalka liikkeelle ja heittäydyttävä sinne peliin, että me mennään koko ajan eteenpäin. Että se on, no, hieno pelit, hieno mahdollisuus meille, ja me ollaan viimeisen 10 peliä, kun me tuosta otetaan mittarina, niin me ollaan pelattu hyvää lätkää nimenomaan puolustuspelillisesti, siis, niin sitä me lähdetään tekemään ja sitten isketään, kun on paikka, ja mennään sitten jatkoon.